Hyvä jääkiekon ystävä. Mikkelin Jukurit astui uuteen aikakauteen viime syksynä liiganousun myötä. Pitkä ja menestyksekäs tie Mestiksessä vaihtui liigan tarjoamaan haasteeseen. Ja tuohon haasteeseen Jukurit on todenteolla tarttunut. Ikioma-areenan ravintolapalvelut ovat tarjonneet unohtumattomia elämyksiä niin yksittäiselle katsojalle, vierasfaneille kuin aitioasiakkaillekin. Täällä Ikioma-areenalla on kauden alusta alkaen ollut fantastinen tunnelma. 10 loppuun myytyä kotiottelua on hyvä todiste siitä, että koko Mikkelin kaupunki on mukana yhteisessä tarinassa. Ensimmäisen liigakauden osalta aitioidemme täyttöaste oli täydet 100%. Jukurit haluaa jatkaa kehityksen tiellä tulevaisuudessakin. Urheilullisen menestyksen tueksi on toimenpiteitä tehtävä myös kaukalon ulkopuolella. Siksi järjestämme Viikinkiheimolle osakeannin, jolla tarinaa halutaan vahvistaa. Omistajaksi pääset jo 250 euron sijoituksella, jolla saat 5 kappaletta Jukurit HCOY:n osaketta. Tarina jatkuu. Tule mukaan sisäpiiriin.